Terveisiä Kolilta. Homman nimi on tällä kertaa Koli Gravel Carnival, eli Koli Gravel Karnevaali suomalaisittain. Me tultiin tänään jo perheen kanssa perjantaina mestoille hyvissä ajoin. Käytiin ihastelemassa tuossa ukkokolia ja kolin maisemia. Huomenna olisi tarkoitus ajaa keskipitkä matka täällä, eli 90. Jep. Ihan täydellinen ilma. Plus 15, plus 14, pilvinen sää. Tää on just mulle niinku ihan optimaalinen ajokeli. No niin. Siihen jää saattoauto ja siihen jää päällystetty pinna. Nyt ajoon. Vähän tuli syötyä liikaa aamupalaa tänään. Pieni virhe. Sitten ruvetaan paiskua ensimmäisellä nousulla. Vajaa kilometrin semmonen nousu. No niin, ensimmäinen pieni helpottava laskuosuus. Vähän pehmeämpää pururata pintaa. Vase. Monipuolista. Hyvä. Vähän hiekkaa. Tykkään reitistä vasta. Tykkään reitistä, vaikka nyt on vasta ajettu muutamat kilometrit. Tosi hyvää. Vähän maastovibaa tässä. Ja just kaveri kysyi tossa, toimiiko se joustokeula gravelissa, niin nyt todellakin toimii. Joku näytti tissit todistetusti ekaa kertaa ikinä gravel-tapahtumassa. Vain Itä-Suomi jutut. Alkaa olla hihat lämpimät kyllä täältä. Hyvä! Menee. Hyvä! Koko reittihän on kokonaan kyltitetty. Kaikki nämä 3 eri reittiä. Erittäin jees. Nyt kävi semmonen juttu, että me ajettiin kepsien mukaan reittiä suoraan. Vihreä nuoli näytti oikealle siinä yhdessä kohtaa. Me jatkettiin suoraan. Niin. Ei tää... Keppi jälki koko ajan, että mulla on 68 maalin jäljellä. Sitten tulee 94 vai?
No niin! Eihän tässä... Tuolta. Joo. Kun paperikarttaa, niin se on ihan oikein. Kaikki hyvin. Tulin siihen tuotteen ensin. Joo, hetken hämmennyksen jälkeen niin todettiin, että me ollaan kyllä ihan oikealla reitillä. Teknisempää nousua reittimestari tarjoaa. Huoltopiste. 45 kilsaa. Karjalan piirakat löytyy, suolakurkkua, löytyy vegaanista gluteenista, niitä on tuolla. Eilen yöllä on tosiaan satanut vettä. Se on tehnyt tästä tien pinnasta paikoitellen aika pehmeää ja raskasta ajettavaa. Tulee kiva semmonen lisämauste tähän hommaan. Mut muutenhan tää keli on ihan täydellinen. Pitää yrittää pysyä kahden kaverin kyydissä, kenen kanssa ollaan nyt ajettu tähänkin asti. Hyviä kirittäjiä kyllä. Yes. Sitten lauttaa kohti. Siinä on toinen huoltopiste. Tulikin aika yllättävän nopeasti, kun miettii, että tossa oli just toi edellinen. Nyt on hyvää pätkä. Kova. Erittäin hyvä. Tällaista pitääkin olla. Aivan mahtava vesistön ylitys lautalla Joka on mennyt yli. ja veneellä. Täällä ollaan lautassa. Vesistön ylitys ja matka jatkuu. No niin. Tommoset on kyllä ikimuistoisia juttuja. Tommoset lossi, lautta, föri, mitä nyt onkaan, ylitykset. Todella jees. Hienoa. Ainakin itselle on niinku huomattavan paljon raskaampi reitti verrattuna siihen viime viikonlopun Espooseen. Vaikkakin sielläkin saatiin niitä nousumetrejä 1500 siihen vajaaseen 120 kilsaa, mutta ne oli pienempiä rypistyksiä kerrallaan, että täällä on tämmösiä tosi pitkiä nousuja ollut tänään. Asfalttipintaa ei oo kyllä. Sitä ei ole montaa metriä tänään ollut. Voidaan kyllä puhua rehellisestä gravel-tapahtumasta.
toi kaksikko, kenen kanssa mä suuren osan matkasta ajelin. Ne pääsi tekemään irtioton tossa lautan kohdalla. Ja periaatteessa mä oon vähän helpottunut. Ei tarvi ajaa niin kovaa. Loppumatkaa. Mut kyllä sit vetoavusta on vaan niinku aivan huomattava hyöty. 2/3 ajettu. Vähän reipas. Ja 30 kilsaa jäljellä. Mä luulen, että nyt alkaa se työvaihe tänään. Ylämäkimonologi, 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 ylämäkimonologi. Kyllä tää on kova reitti. On siis hyvä, mutta kova. Vedetään erakkona nuuskamuikkusena täällä. Loppumatka, jos se ei osu kohdalle jotain sopivaa porukkaa. Ja ylämäkimonologi numero 73 000. Ai vitsi. Näitä riittää kyllä kolilla. Näitä nousuja, yllätys. Kyllähän mä tätä aavistelin, mutta jotenkin mä päättelin niistä nousumetreistä, että ei niitä olisi näin paljon, mutta kyllä niitä vaan on. Se on näin, mitä se mittari sanoo sitten maalissa. Todellinen, toteutunut nousu. Kyllä näitä on. Onko vale? Valemäki väittää, että on loppu, mutta ei lopukaan. Ykkösellä jurnutetaan. Kyllä tässä on jo vähän. Tuntuu, että on vähän ajettu tänään. On kyllä kova. Kova on reitti kyllä. Ei siinä niinku... Nyt ei harmita yhtään, että otti 90. Vanha sananlaskuhan sanoo, että tän jälkeen on yksi mäki vähemmän ajattavana, niin mennään sillä sitten. Sadan 50. Puskeen meni siinä. Aikamoisia. Viimeinen nousu. 2,6 kilsaa nousua. 85 nousumetriä. Kaksi kilsaa jäljellä nousua. Miksi tääkin pitää tähän nenä eteen pyödä? Nuo kaikki numerot. Ei yhtään helpota. Näin kauan vielä jäljellä. Nyt otetaan kyllä ihan viimeisiä mehuniästä irti. Ei s***nää kovia tyyppejä kyllä, jotka vetelee tosta vaan. Koli Gravel Carnival taputeltu keskimatkalla 90 kilsaa. Ajoaika oli jotain vähän reipas 4 tuntia. Mä oon tosi tyytyväinen tuohon vauhtiin, mitä sai tänään pidettyä itse yllä. Päällimmäisenä jäi mieleen pitkät loppumattomat nousut. Niitä oli paljon tänään. Nousumetrejä kertyi ihan mukavasti. Ja sitten jotain nostoja, mitä mä voisin nostaa tuosta reitiltä, niin kyllähän se vesistön ylitys on semmonen niinku tosi hieno homma, uniikki juttu, että tollasia ei varmasti joka tapahtumassa törmääkään. Maastopolut ja tekniset osuudet, ne on aina jotenkin tosi siisti juttu. Semmosia olisi voinut vielä olla enemmänkin, mutta ne oli tosi hienoja. Siinä oli jossain vajaan 20 kilsan kohdalla oli jotain pientä epäröintyä, kun reittiviitotus näytti oikealle, mutta GPS-jälki näyttikin suoraan, niin siinä vähän oltiin ihmeessä, että mitäs nyt tapahtuu, mutta
Mutta sen enempää ei ollut sit mitään epäröintejä tuossa reitin suhteen. Kiitos kun olit tähän asti mestoilla. Pistä peukku ylös, kommentoi ja tilaa kanava, jos et ole vielä niin tehnyt. Arvostan, kun katsoit tähän asti. Nähdään seuraavalla videolla. Moi!